Ja se on joulukuun 20. päivässä ja loppu hämöttää, mutta vielä maistellaan pipareita eri täytteillä. Tänään vuorossa savulohitäyte. Eilen oli skaaken, tänään savulohitäyte. Ja tässä savulohimassassa on itse asiassa vähän tätä piparia myös. Ja tämän resepti tulee piparimaistelun jälkeen, eli tänään myös. Varmaankin 2-3 tunnin päästä, kun saan editoitua. Mutta täältä otamme tätä tahnaa. Tää on, katsokaa, hyvin jäykkää kamaa. Kunnon nokare siihen, ei muuta kuin ääntä kohti. Voi vitsi. Siis nämä mössöthän toimii kaikista parhaiten näissä pipareissa. Tää on ihan mieletön. Ja saan vähän appelsiinia kans mukana tässä massassa. On todella hyvä. Siis en tiedä, mun tekis mieli antaa 5/5. Voinko mä antaa ton? Voinko mä antaa 5/5? Siis toi mun mielestä siis ihan nää mössöt toimii todella hyvin. Eihän pipari näköjään ole tehty hilloille ja juustoille, vaan se on tehty tämmösille kaiken näköisille tahnoille. 4,9/5. Ei voida vielä antaa 5. Muista kommentoida, mitä maistetaan seuraavaksi. Jospa me se 5/5 sieltä sitten saatais, mutta tämmöiset mössöt näköjään nää toimii ainakin niinku meikäläisen makun ystäville. Ei muuta kuin hyviä joulun odotuksia vielä 4 päivää, joten näemme sitten ensi videossa. Se on moro!